Tervetuloa tähän liikenne- ja viestintäministeriön järjestämään tiedotustilaisuuteen. Tässä tilaisuudessa käsitellään EU:n ilmastopakettia liikenteen näkökulmasta. EU:han pyrkii vähentämään päästöjä vähintään 55% vuoteen 2030 mennessä ja vertailukohtana on vuosi 1990. Ja noin vuosi sitten heinäkuussa komissio julkisti niin kutsutun 55-valmiuspaketin, joka kertoo sen, miten tämä päästövähennystavoite saavutetaan. Tänään näistä keskusteluminen on erityisen ajankohtaista sen takia, että tällä viikolla järjestetään liikenneneuvosto toinen päivä kesäkuuta, ja kesäkuun lopulla on sitten ympäristöneuvosto, missä näitä aloitteita myös käsitellään. Meillä tänään täällä liikenne- ja viestintäministeri Timo Harakka kertoo liikennealoitteiden etenemisestä ja Suomen neuvottelutavoitteiden näkökulmasta, ja tästä meillä on myös kertomassa ministeriön ilmasto- ja ympäristöyksikön johtaja Päivi Antikainen. Ja alustuksen jälkeen on viljalti aikaa kysymyksille ja vastauksille. Ministeri Timo Harakka, ole hyvä. Kiitos Susanna ja tervetuloa kaikille kuulemaan EU:n 55-valmiuspaketista. Käyn tosiaan läpi valmiuspaketin neuvottelujen tilanteen liikenteen osalta. Kuulette, minkälaisia toimia liikenteen päästöjen vähentämiseksi on tulossa ja mikä on tilanne Suomen neuvottelutavoitteiden suhteen. Kuten etukäteen voi jo arvata, Ranska on suurena EU-jäsenmaana ja ilmastotoimien osalta kunnianhimoisena maana asettanut kovia tavoitteita kohta päättyvälle EU-puheenjohtajakaudelleen. Se on pyrkinyt siihen, että päästään jäsenmaiden yhteiseen näkemykseen lähes kaikista 55-valmiuspaketin ehdotuksista. Ja tämä tavoite koskee myös liikenteen ehdotuksia, joista osa kuuluu ympäristöministereiden vastuulle ja osa liikenneministereiden toimenkuvaa. Ja näyttää siltä, että monessa ehdotuksessa on hyvät mahdollisuudet päästä eteenpäin. Eniten epävarmuuksia liittyy tieliikenteen ja rakennusten mahdolliseen päästökauppaan ja siihen kytkeytyvään sosiaalirahastoon. Näiden osalta jännitys voi säilyä aivan viime metreille asti. Käsittelen alkuun nyt tämän viikon eli ylihuomisen liikenneneuvostossa käsiteltävät liikenteen ilmastopolitiikan ehdotukset ja tämän jälkeen sitten kesäkuun lopussa pidettävässä ympäristöneuvostossa käsiteltävät asiat ja hyvänä tukenani tässä, kuten aina, yksikönjohtaja Päivi Antikainen. Mutta mennään ensin vaihtoehtoisten käyttövoimien jakeluinfrastruktuuriehdotukseen. Jäsenvaltiothan tukevat laajasti EU:n yhteisten kunnianhimoisten tavoitteiden asettamista vaihtoehtoisten polttoaineiden jakeluinfralle, jotta tämä ilmastoystävällinen liikkuminen olisi mahdollista kaikille. Ja ennen kaikkea pitää huolehtia siitä, että tämä infrastruktuurin puutteet eivät aseta esteitä ajoneuvokannan murrokselle nolla- ja vähäpäästöiseksi. Suomelle on ollut tärkeää, että sitovat velvoitteet, jotka koskevat tieliikenteen sähkö- ja vetylataustavoitteita, ne huomioisivat vähäliikenteiset alueet, joilla liikennevirrat ovat ohuita ja välimatkat pitkiä. Olen tässäkin asiassa saanut esittää EU:lle jonkun verran tukiopetusta sen suhteen, että kuinka vähän väkeä meillä teidän varsilla asuukaan ja kuinka vähän liikennettä pitkille matkoille mahtuu. Olemme tehneet sekä ministeritasolla että virkatasolla Suomen erityispiirteiden huomioimiseksi paljon töitä. Ja on kyllä ilo todeta, että tämä on huomioitu puheenjohtajan viimeisessä ehdotuksessa. Suomen toivomia joustoja on saatu aikaan liittyen esimerkiksi siihen tiheyteen, jolla latausinfraa pitää rakentaa, aikatauluun, jolla tavoitteet pitäisi saavuttaa, sekä teknisiin vaatimuksiin, joita latausinfralle asetetaan. Toinen 55-valmiuspaketin merkittävä meriliikennettä koskeva aloite kohdistuu aluksella käytettävään energiaan. Tämä niin kutsuttu Fuel EU Maritime on asetus, eli kaikissa jäsenvaltioissa suoraan sovellettavaa EU-lainsäädäntöä. Tämä asetus edellyttää käytännössä siirtymään käyttämään vaihtoehtoisia polttoaineita.
Nämä vaatimukset alkavat vuonna 2025 ja kiristyvät vähitellen aina vuoteen 2050 asti. Nämä ihan viimeisen vaiheen tavoitteet ovat niin tiukkoja, että ne toteuttavat sektorilla siirtymän aidosti päästöttömiin polttoaineisiin, kuten vetyyn. Lisäksi tämä asetus edellyttää, että kontti- ja matkustaja-alukset käyttävät niin sanottua maasähköä satamissa, eli täyttävät sähkön tarpeensa satamasta saatavalla sähköllä. Näin ollen näiden alusten ei tarvitse käyttää moottoreita laiturissa ollessaan. Kasvihuonekaasupäästöjen lisäksi maasähkön käyttö vähentää myös muita ilmapäästöjä, millä on merkittäviä terveyshyötyjä. Ja tämäkin ehdotus näyttäisi olevan hyvässä myötätuulessa. Keskeisiä elementtejä neuvottelussa on kunnianhimon taso, eli prosentit, sekä jäsenvaltioiden toiveet kansallisten erityisolosuhteiden huomioimisesta. Ja nämä kaksi ovat olleet myös Suomen prioriteetteja, kunnianhimo ja kansallinen kilpailukyky. Ja tämä kansallinen kilpailukyky on pyritty varmistamaan sillä, että ehdotus huomioisi talvimerenkulun aiheuttaman lisätaakan. Viime heinäkuussa, kun tämä 55-paketti julkistettiin, niin silloin jo sanoin, että talvimerenkulun huomioiminen on Suomelle neuvotteluissa ihan ehdoton ykkösasia. Ja on ilo huomata, että tämä tavoite on saanut myötätuulta osakseen. Suomi on tehnyt konkreettisen ehdotuksen asetuksen muuttamiseksi ja saanutkin sille kiitettävästi tukea muilta jäsenmailta. Niinpä puheenjohtaja on sisällyttänyt talvimerenkulkua koskevat ehdotukset omaan kompromissiinsa. Toki määräaikaisina, joka tarkoittaa sitä, että myös seuraajillani on jonkun verran työtä tämän tuloksen voimassa pitämiseksi. No, tällä viikolla siis nähdään, mikä on kaikkien jäsenvaltioiden yhteinen näkemys asiaan. Myös parlamentti on käsitellyt talvimerenkulkua ja ilahduttavasti talvimerenkulku on sisällä vastuuvaliokunnan raporttiluonnoksissa. Päivi, ole hyvä. Kiitoksia, ministeri. Käyn seuraavaksi läpi asetusehdotusta uusiutuvien lentopolttoaineiden käytön edistämisestä. Tämä ehdotus olisi tarkoitus käsitellä myöskin tämän viikon liikenneneuvostossa, mutta siitä koskevat neuvottelut ovat vielä kesken, eli ratkaisut menevät tässäkin hyvin viime metreille. Jäsenvaltiot tukevat laajasti näitä EU-tason toimia uusiutuvan lentopolttoaineiden käytön lisäämiseksi. Ja Suomelle on tärkeää, että lentoliikenteen toimintaedellytykset ja jäsenvaltioiden saavutettavuus huomioidaan. Komissio ehdottaa harmonisoitua sekoitevelvoitetta koko EU:lle. Suomi on pitänyt kiinni tavoitteestaan, että jäsenvaltioilla tulisi olla mahdollisuus tarvittaessa kansallisesti nostaa velvoitteen kunnianhimon tasoa. Tuemme ehdotusta synteettisten sähköpolttoaineiden alavelvoitteesta ja lentoyhtiöille asetettua tankkausvelvoitetta. Tämä velvoite voisi aiheuttaa lentoyhtiöille osalla reiteistä operatiivisia muutoksia, koska aikataulut eivät aina mahdollista vaadittua tankkausmäärää. Ja näin ollen Suomelle on ollut tärkeää, että saavutus on ollut tärkeä saavutus neuvotteluissa mahdollistaa erityisesti lyhyille lennoille joustoa tähän tankkausvelvoitteeseen. Uusiutuvan lentopolttoaineen riittävyys ja lisäkustannusten minimointi on myös hyvin tärkeää, ja siksi polttoaineiden raaka-aineiden määrää ei Suomen näkemysten mukaan pidä perusteettomasti rajata. Ja puheenjohtajan viimeisimmissä ehdotuksissa tämä onkin jo hyvin huomioitu. Sitten mennään eteenpäin tieliikenteen ja rakennusten päästökauppaan. Tieliikenteen ja rakennusten erillislämmityksen polttoaineet kattava päästökauppa on 55 ehdotuksista haastavin, koska se koskee suoraan kotitalouksia, mikä herättää luonnollisestikin huolta useissa jäsenmaissa, erityisesti nykytilanteessa. Tämä aloite on erittäin tärkeä, koska se toisi hintasignaalin fossiiliselle polttoaineelle kautta koko EU:n ja tasoittaisi päästövähennysten sekä niihin liittyvien kustannusten toteutumista koko EU:n tasolla. Suomen näkökulmasta EU-tasoinen ratkaisu onkin ensisijainen verrattuna kansallisen tason ratkaisuihin nähden. Euroopan parlamentin ympäristövaliokunta on jo ottanut kantaa asiaan, ja sen mukaan alkuvaiheessa päästökaupan tulisi koskea vain kaupallisia toimijoita.
Tutkimme vielä tätä ympäristövaliokunnan ehdotusta, mutta siihen näyttäisi liittyvän haasteita saavutettavan päästövähennyksen ja kustannusten kohdentumisen näkökulmasta. Puheenjohtajamaan Ranskan kunnianhimoisena tavoitteena tulee olemaan yleisnäkemyksen saavuttaminen kesäkuun lopun ympäristöneuvostossa. Ja siellä varmasti heidän diplomaattiset taidot tulevat hyvään tarpeeseen. Tämä ehdotus linkittyy voimakkaasti myöskin Euroopan sosiaalirahaston perustamiseen ja monien arvioiden mukaan tämän päästökaupan toteutuminen on hyvin haastavaa, mikäli tämä sosiaalirahastokysymys ei niin ikään toteudu. Kiitos. Ja sitten jos mennään meriliikenteen päästökauppaan. Meriliikennettä koskevat toimet ovat tietysti Suomelle erityisen tärkeitä, koska meriliikenteen osuus Suomen ulkomaankaupan kuljetuksista on niin suuri. Päästökauppa ja muut meriliikennettä koskevat ilmastotoimet tuovat Suomelle sekä merkittäviä haasteita että mahdollisuuksia meriklusterille. Meriliikenteen päästökaupan ehdotetaan käynnistyvän nopeasti. Jäsenmaat tukevat laajasti päästökaupan laajentamista meriliikenteeseen, ja laajaa tukea on myös sille, että päästökauppa käynnistyisi komission ehdottamassa laajuudessa. Ja tämä on siis toinen lakialoite, johon tämä talvimeren kulku liittyy, ja teemme edelleen kovasti töitä, että se huomioidaan tässäkin yhteydessä. Noin tunti sitten viimeksi puhuin erään ministerin kanssa siitä, että tukea olisi luvassa myöskin tähän kesäkuun lopun neuvostoon. Voi olla, että siinä ratkaisut jäävät viime hetkille neuvotteluissa ennen kuin tämä ympäristöneuvosto sitten kokoontuu. Mutta oli meille merkittävä voitto, että Euroopan parlamentin ympäristövaliokunta huomioi talvimeren kulun omassa kannassaan päästökauppaan. Sitä ei ollut komission alkuperäisessä esityksessä, mutta parlamentti, joka tunnetusti on näissä ympäristöasioissa kaikkein tiukin instituutio, niin kuitenkin tämän huomioi. Pari sanaa talvimerenkulkuvaikuttamisesta. Miksi talvimerenkulku on ollut meille niin tärkeää? Siis, että huomioidaan jäävahvisteiset alukset, joita Itämeren aluskannasta on noin 70%. Miksi meille se on ollut aivan erityisen tärkeä kysymys, on tietysti se, että kun meillä on pitkät matkat päämarkkina-alueille, me emme voi tulla tieyhteyksien kautta, niin talvet vaikuttavat meriliikenteeseemme. Ja jo 2 vuoden ajan olemme tehneet töitä kaikilla tasoilla talvimerenkulun huomioimiseksi. Vaikuttamistyötä on tehty ehkä suomalaiseen tyyliin konkreettisten, tietyllä tavalla objektiivisten ehdotusten pohjalta, jota myöskin suomalaiset sidosryhmät ovat kommentoineet. Ja ne huomioivat nimenomaan lisäkustannukset, jotka aiheutuvat ei ainoastaan jäissä kulkemisessa, vaan myöskin avovedessä jäävahvisteisilla aluksilla. Samaan aikaan kuitenkin on selvää, että Suomi ei halua tinkiä ilmastovaikutuksen kokonaistavoitetasosta. Joten tavoitteemme on ollut se, että ehdotukset tuovat jäävahvistetut alukset samalle viivalle vain avovesiin tarkoitettujen alusten kanssa. Tässä on ollut oma haasteensa selittää tätä asiaa eurooppalaisille kollegoille, alkaen ministereistä ja sitten myöskin teknisistä asiantuntijoista. Olen pitänyt esimerkiksi tehdä eroa, mikä on jäänmurtaja ja mikä on jäävahvistettu alus. Kyse ei ole siitä, että tässä kuljettaisiin jäänmurtajilla arktisilla vesillä, vaan aivan arkisesta kulusta turvallisuussyistä varustetuilla laivoilla Itämerellä. Ihan siis alkaen näistä matkustajalautoista, jotka kulkevat Tukholman, Helsingin ja Tallinnan välillä. Ja kun tätä asiaa on selitetty, niin joka kierroksella lisää ymmärrystä on saatu, ja nyt näyttää siltä, että riittävästi. En toki ole ollut yksin ministereistäkään tällä asialla, vaan kyllä useampikin ministeri on tässä tehnyt töitä rinnallani, ja siitä lämmin kiitos. Olemme saaneet ilahduttavasti tukea jäsenmailta, mutta lopputulos jää vielä sitten varmistettavaksi sekä nyt tällä viikolla että kesäkuun lopussa.
Haluan erikseen korostaa sitä, että on aivan erinomaista, että meillä on suomalaisia meppejä parlamentissa vaikutusvaltaisissa rooleissa meriliikenteen ilmastotoimien kannalta. Muut maat ovat esittäneet kateutensa Suomen vaikuttamistoimen koordinoinnista. Olemme tehneet todella hyvää työtä. Nostan tässä esiin vain 4, vaikka kaikki sopisi mainita. Silvia Modig, Mia-Petra Kumpula-Natri, Elsi Katainen ja Mauri Pekkarinen ovat tässä olleet avainhenkilöitä. Ja seuraavaksi mennään lentoliikenteen päästökauppaan. Muista liikennemuodoista poiketen lentoliikenne on jo vuosikymmenen ollut päästökaupan piirissä ja kokemukset ovat olleet pääosin myönteisiä. Nyt tavoitteena on lisätä päästökaupan ilmastovaikuttavuutta, joita koskevilla ehdotuksilla on jäsenvaltioiden enemmistön tuki. Myös Suomen mielestä lentoliikenteen päästökauppaa tulee tehostaa. On kuitenkin huomioitava 55 valmiuspaketin kokonaisvaikutukset ja koronapandemian sekä Ukrainan sodan toimijalle aiheuttamat haasteet. Meidän tulisikin vielä pohtia mahdollisuuksia tukea lentoliikennetoimialaa kestävyystoimissa. Yksi keskustelussa oleva vaihtoehto tähän voisi olla jonkinlainen tukimalli, jossa uusiutuvien lentopolttoaineiden käytöstä lentoyhtiöt saisivat päästöoikeuksia. Globaalin Corsia-järjestelmän, päästöjen hyvitysjärjestelmän toimeenpanon osalta Suomi on EU-neuvottelussa korostanut kansainvälisten sääntöjen noudattamisen tärkeyttä. Näin edistettäisiin kilpailua vähiten vääristäviä globaaleja ilmastotoimia. Tänä vuonna on tulossa vielä ICAO:n yleiskokous ja on tärkeää, että EU onnistuu myöskin näissä yleiskokouksen neuvotteluissa ja tavoitteissa. Seuraavana käsittelemme henkilö- ja pakettiautojen CO2-raja-arvoja. Komission ehdotuksen mukaan uusien ajoneuvojen päästöraja-arvot kiristyvät siten, että vuonna 2030 henkilöautojen osalta päästöjä vähennettäisiin 55% ja pakettiautojen osalta 50% verrattuna vuoden 2021 tasoon. Komission ehdottama jopa 100% päästöraja vuodelle 2035 tarkoittaisi sitä, että polttomoottorikäyttöisten henkilö- ja pakettiautojen valmistaminen loppuisi käytännössä vuonna 2035. Myös ladattavien hybridien ja kaasuajoneuvojen valmistaminen loppuisi viimeistään vuonna 2035. Ehdotuksen merkitys tieliikenteen päästöjen vähentämisessä on merkittävä. Tällaiset kunnianhimoiset raja-arvot edistävät nollapäästöisten ajoneuvojen valmistamista ja siten lisäävät mallivalikoimaa ja saatavuutta, ja tämä näkyy tietysti myöskin sitten kotimaan markkinoilla. Suomi tukee näitä komission esittämiä raja-arvoja ja on valmis jossakin määrin myöskin kunnianhimon tason nostoon. Ja yleisesti ottaen näille raja-arvoille on jäsenvaltioissa erittäin laaja tuki. Suomi on vaikuttanut neuvostoon ja parlamenttiin myöskin kaasuautojen huomioimiseksi. Ehdotuksen avulla, jonka Suomi on tehnyt, haluttaisiin edistää biokaasun liikennekäyttöä ja sen jakeluinfran rakentumista. Parlamentin liikennevaliokunta onkin ottanut Suomen ehdotuksen mukaan lausuntoonsa, mutta jäsenmaiden tuki Suomen ehdotukselle on kuitenkin ollut valitettavan vähäistä. Biokaasun liikennekäyttö on kuitenkin tärkeää Suomelle ja nähdään, että siihen sisältyy paljon mahdollisuuksia erityisesti raskaan kaluston osalta. Ja komissio aikookin vielä tänä vuonna antaa ehdotuksen raskaan kaluston CO2-raja-arvoista. Tällaiset pitkän matkan ajoneuvoyhdistelmät voivat osoittautua vaikeiksi sähköistää pitkällä aikavälillä ja näiden ajoneuvojen päästöjä voidaan sen sijaan vähentää merkittävästi uusiutuvien polttoaineiden, kuten uusiutuvan dieselin ja biokaasun käytöllä. Katsommekin alustavasti, että tämä tulisi huomioida komission ehdotuksessa ja vaikutamme komission työhön tältä pohjalta jo hyvissä ajoin. Eli loppuyhteenvetona voisi todeta, että olen hyvin tyytyväinen, että olemme onnistuneet näissä neuvotteluissa viemään useita komission ehdotuksia Suomen haluamaan suuntaan.
Tämän eteen on tehty erittäin paljon töitä. Lisäksi tilanne näyttää useimpien ehdotuksen kohdalta sillä, että kesäkuun kokouksessa päästään jäsenmaiden yhteiseen kantaan. Nämä toimet ovat tärkeitä ja toivon, että niiden suhteen voidaan edetä nopeasti. No toki, jos Ranskan tavoitteet eivät kaikilta osin toteudu, niin seuraava kohta aloittava puheenjohtajamaa Tšekki jatkaneen sitä työtä. Äänestykset parlamentin vastuuvaliokunnissa ja täysistunnossa tapahtuu tässä touko-kesäkuun tienoilla ja syys-lokakuun välillä. Ja tämän jälkeen päästään sitten vielä neuvottelemaan parlamentin ja komission kanssa ehdotusten sisällöstä. Kiitoksia mielenkiinnosta ja vastaan mielelläni lisäkysymyksiin. Tai vastaamme, sanotaanko näin. Kiitos ministeri Timo Harakka ja johtaja Päivi Antikainen. Kerron tässä kohtaa, että tämä tällä esitelty materiaali löytyy valtioneuvoston hankeikkunasta fossiilittoman liikenteen tiekartan hankenäkymästä. Eli sieltä löytyy kaikki nämä materiaalit, mitä esiteltiin. Nyt meillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Täällä paikan päällä voi nostaa käden ja sen jälkeen käydä kysymässä sen kysymyksen tuolla oikealla olevaan mikrofoniin. Ja sitten siellä Teamsin päässä tai mikä lie, niin voi huitaista keltaisen käden ja ensimmäisenä sen nosti Saila Kiuttu STT:ltä. Ole hyvä. Ja sen jälkeen Elli Harju Iltalehdestä. Ole hyvä, Saila. Kiitoksia. Olisin tähän tarttunut tähän merenkulkuteemaan ja meriliikenteen näihin tosiaan näihin jäävahvisteisiin laivoihin. Niin tässä aikaisemmin LVM oli arvioinut, että meriliikenteen kustannukset olisivat aivan merkittävästi kasvaneet, jos komission viime heinäkuussa esittelemä ehdotus voisi mennyt sinällään läpi, niin miten nyt arvioidaan, että minkälaisia lisäkustannuksia tästä tulee nyt, kun tässä painotan nyt juuri tätä talvimerenkulkua, eli mikä väistettiin tässä nyt talvimerenkulun osalta, kun sanoit, että tässä niin kuin päästiin tämmöiseen hyvään kompromissiin. Tämä talvimerenkulun huomioiminen, siis tosiaan tiivistän vielä kysymykseni, niin mitä se tarkoittaa käytännössä ihan euroissa? Kiitos kysymyksestä. Totta kai on selvää, että me jatkuvasti arvioimme ja olemmekin jo julkaisseet vaikutusarvioita näistä 55-valmiuspaketin eri osista. Ja nyt on tietenkin aikaista sanoa, että mitä se vielä neuvottelussa oleva lopputulos esimerkiksi liikenteen osalta tulee tarkoittamaan tai meriliikenteen osalta. Mutta olettaen, että me saamme talvimerenkulun huomioitua esittämällämme tavalla, niin puhutaan kuitenkin noin 10 miljoonien eurojen kustannusvaikutuksesta, joka näin ollen sitten koituisi hyväksemme. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi Elli Harju Iltalehdestä ja sen jälkeen Anni Keski-Heikkilä Helsingin Sanomista. Elli, ole hyvä. Kiitos. Mäkin tästä talvimeren kulusta vielä tarkennusta kysyisin. Muistan, että silloin alkuvuonna puhuttiin, että oli kolme, tai oliko kaksi valmiuspaketin osaa ja sitten vielä tämä energiaverodirektiivi, niin kuinka varmaan nyt sitten siis on, että näistä kaikista Suomi on saamassa niitä parannuksia läpi. Kuvailisitko vielä, että millä varmuudella Suomi on näitä toivomuksiaan saamassa läpi? Kiitos. Voisin ottaa tämän kysymyksen. Elikkä toki tässä vaiheessa neuvotteluja vielä aiheeseen liittyy paljon epävarmuutta. Ensinnäkin tällä viikolla on se liikenneneuvoston kokous, jolloin vasta tullaan tekemään nämä päätökset tämän Fuel EU Maritime, eli tämän vaihtoehtoisten polttoaineiden sääntelyn osalta. Ja kesäkuun lopussa on ympäristöneuvosto, jossa sitten pyritään saamaan ratkaisuja aikaan tästä merenkulun päästökaupasta. Ja nyt tällä hetkellä näyttää siltä, että olemme saaneet paljon tukea täällä vaihtoehtoisten polttoaineiden puolella siihen talvimerenkulun huomioimiseen, mutta ETS-neuvottelut, päästökauppaneuvottelut ovat vielä kesken, eli siellä on vielä työtä tehtävänä.
Huomioarvoista on tietysti myöskin se, että parlamentissa se ollaan kuitenkin saatu paljon tukea tälle talvimerenkulun huomioimiselle. Ja tästä kun edetään trilogineuvotteluihin, niin silläkin on tietysti suuri merkitys. Mitä tulee siihen energiaverodirektiiviin valmisteluun, se on vielä kesken. Ja kuten tiedetään, niin veroasioissa edellytetään vielä päätöksenteossa yksimielisyyttä, joten se on epävarmaa. Joten kaiken kaikkiaan ne kustannukset sitten aikanaan muodostuvat kaikkien näiden kolmen ehdotuksen mahdollisesta yhteisvaikutuksesta, ja niitä ollaan arvioitu. Mutta, ja lisäksi tähän vaikuttaa tietysti päästöoikeuden hinta, että kaikkinensa arvioinnissa on epävarmuuksia. Mutta tällä hetkellä näyttää, että talvimerenkulku on tunnistettu haasteeksi näissä aloitteissa, ja on tunnistettu myöskin se kustannusvaikutus, joka Suomelle siitä syntyy erityisesti ulkomaankaupan vaikutusten vuoksi. Saitko Elli tästä vastauksen kysymykseen? Kyllä, kiitos, selvensi kovasti. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi Anni Keski-Heikkilä Helsingin Sanomista. Anni, ole hyvä. Kiitos. Hieman toista asiaa. Ministeri Harakka, kansainvälinen energiajärjestö IEA on juuri varoittanut, että polttoaineista voi tulla erityisesti Euroopassa pulaa kesällä. Kuinka suuri uhka tämä on ja minkälaisia vaikutuksia tällä voi olla Suomessa? No, on tietenkin selvää, että olemme varautuneet jo siihen, että tämän Ukrainan tilanteen johdosta sillä on selkeästi vaikutuksia myöskin suomalaisen niin kuin polttoaineen saatavuuteen ja hintaan, ja siinä mielessä tässä ei ole mitään uutta tässä arviossa. Kiitos. Mä näen, että täällä on Ellillä yhä käsi ylhäällä. Onko sulla uusi kysymys vai? Jos sulla on uusi kysymys, niin kysy vaan. Ei mulla ollut, mutta eikö siellä ole ketään muita jo jonossa? Täällä ei ole nyt kukaan toinen kysymys, että jos sulla on mielessä joku, niin kysy vaan. No, mä voisin nyt tästä sitten spontaanisti vielä liittyen noihin autojen rajoituksiin, niin voitteko vielä toistaa sen? Sanoitte joistakin tietyn tyyppisistä autoista, että niiden tuotanto käytännössä loppuisi, niin mistä siinä kohtaa siis puhuitte? Kyllä, kiitos. Eli tosiaan tähän henkilöpakettiautojen CO2-raja-arvoaloitteeseen liittyy ehdotus, että näiden autojen päästöt vähenisivät noin 55% henkilöautojen osalta vuoteen 2030 mennessä ja pakettiautojen osalta 50% samassa aikataulussa, siis verrattuna vuoden 2021 tasoon. Mutta ehdotus pitää sisällään myöskin sen, että tämä päästövähenemä olisi vuonna 2035 100%, mikä käytännössä tarkoittaisi sitä, että polttomoottoriautojen valmistus päättyisi siinä vaiheessa ja käytännössä katsoa myöskin ladattavia hybridejä ja kaasuautoja. Tähän mä haluaisin vielä ehkä lisätä sen, että kun on eräät jäsenmaat halunneet esittää, että polttomoottoriautojen valmistaminen pitäisi lopettaa, niin Suomi ei ole näihin aloitteisiin lähtenyt mukaan. Miksi? Siksi, että kaasukäyttöiset autot toimivat edelleen polttomoottoritekniikalla. Ja on tietysti selvää, että meillä tulee olemaan teillä vielä vuosikymmenen päästäkin todella paljon polttomoottoriautoja. Me olemme pitäneet tätä biokaasuvaihtoehtoa esillä. Ja ennen kaikkea, kuten Päivi tuossa aikaisemmin mainitsi, niin raskaan liikenteen osalta on selvää, että se kaikkein raskaimpien ajoneuvoyhdistelmien sähköistäminen ei tule toteutumaan tässä komission esittämässä aikataulussa, kuten taisin jo tuoreeltaan silloin viime kesänä todeta, että tämä on varsin epärealistinen. Ja silloin meidän tavoitteemme on vaikuttaa komission ja vakuuttaa myöskin kumppanimme siitä, että meidän pitäisi huomioida, että biokaasu on koko elinkaarensa ajalta puhdas polttoaine. Ja se mittaus pitäisi toteuttaa siten, eikä ainoastaan pakoputken päästä. Ja tältä osin meidän näkökulmamme on se, että kaasu ja tältä osin niin kuin myöskin puhtaiden käyttövoimien polttomoottoritekniikka pitäisi olla niin kuin mahdollinen vielä ensi vuosikymmenelläkin ja siitä eteenpäin, myös uusissa ajoneuvoissa. Tässä siis olennaista olisi se, että
olisimme aidosti teknologianeutraaleja, emme ottaisi kantaa siihen, että mikä on se moottori, vaan ottaisimme kantaa siihen, että mikä on se polttoaine. Tai käyttövoima, tarkemmin sanoen. Kiitos. Sitten seuraavaksi Anni Keski-Heikkilä Helsingin Sanomista. Nyt mä en vähän yllättäen löydä täältä sulle sellaista, että mä saisin sulle annettua puheenvuoron. Anteeksi siitä. Sain mikrofonin auki. Sulla on mikrofoni auki. Ole hyvä. Kiitos. Vielä palatakseni tähän Talvimeren kulkuun ja hieman samaa, mitä jo aiemmin kysyttiin, mutta voiko siis jo sanoa, että Suomi kerta kaikkiaan onnistui vaikuttamisessa Talvimeren kulun osalta vai kuinka paljon vielä on epävarmuuksia? No, siltä osin voi kyllä sanoa, että olemme onnistuneet vaikuttamistyössä siltä osin, että tämän puheenjohtajan kompromissiesityksessä, joka liittyy nyt tässä liikenneneuvostossa esiin tulevaan, eli siis ensimmäiseen erään tästä Talvimeren kulusta, eli tähän vaihtoehtoisen polttoaineiden käytöstä, niin siellä jo esitetään, että huomioidaan tämä erityisolosuhde. Ja siltä osin sitten vielä se neuvottelu, mikä ympäristöneuvostossa käydään sitten kuun lopussa, on sitten sen pitäisi olla se, sitten se lopullinen vahvistus sille, mutta kuten tuossa taisin jo todeta, niin jo viimeksi tunti sitten jo hankin yhden tukijan niin kuin myöskin tähän tarkoitukseen, ja siellä näyttää tilanne myöskin ihan hyvältä. Ja ennen kaikkea tärkeää on myös se, että myöskin Euroopan parlamentin ympäristövaliokunta on omassa mietinnössään jo ottanut huomioon tämän Talvimeren kulun erityisyyden. Ja tältä osin tämä tilanne näyttää siltä, että kaikissa olos voi sanoa, että vaikuttamistyö on onnistunut. Se, että mikä se lopputulos tarkalleen ottaen on, niin sen haluamme vielä varmistaa. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi numeroyhdistelmällä mukana oleva henkilö. Kerrotko ihan aluksi, kuka olet ja mistä mediasta? Ole hyvä. Hei, nyt voi kysymyksen kysyä henkilö, joka on tällä listalla, näkyy tällaisen numeroyhdistelmän varjolla. Ehkäpä siellä ei ole kukaan. Okay. Hyvä. Nyt mä en näe täällä enää käsiä ylhäällä, joten kiitos ministeri Timo Harakka, johtaja. Mä voin nyt tässä kuitenkin käyttää tätä yhteistä aikaa vielä siihen, että yksi asia, mitä kannattaa ehkä huomioida, on se, että meille on ollut erityisen tärkeää pitää esillä sitä, että tämä AFIR-asetus, joka siis säätää siitä, että millä tavoin niin kuin vaihtoehtoisia polttoaineita jaellaan, minkälainen se infrastruktuuri tulee olemaan, niin että se olisi järkevä Suomen kannalta, kun ottaa huomioon nämä pitkät välimatkat, melko vähäisen liikenteen ja toisaalta myöskin harvan asutuksen. Komissiolla on ollut niin kuin tarpeen jatkuvasti esittää melko tarkkoja kilometrikohtaisia ikään kuin määräyksiä siitä, että millä tiheydellä näitä asemia tulisi olla. On totta kai ihan eri asia, että jos olemme vaikka Hollannissa ja Belgiassa, kuin se, että olemme Suomen Lapissa, että mikä se varsinainen tarve tulee olemaan. Ja kun on tässä nyt sitten näitä arktisia olosuhteita saanut sitten selittää sekä tämän Talvimeren kulun että sitten myöskin tämän osalta niin kuin kollegoille, niin yritin havainnollistaa ja ilmeisesti niin kuin suht onnistuneesti lopputuloksista päätellen niin kuin sen, että miten harvaan asuttu maa Suomi on. Että jos otetaan E75 valtatie, sen viimeiset 400 kilometriä Suomen Lapissa kulkee 3 kunnan alueella, joiden yhteenlaskettu pinta-ala on isompi kuin Belgia, mutta jossa asuu 16 000 ihmistä, jolloin niin kuin se, että sinne tulisi 2 superlataus sähköasemaa, saatikka, että sinne pitäisi tulla 2 vetyasemaa, tuntuu melko lailla liioitellulta. Ja tuntuu siltä, että tämä esimerkki on saanut jossain määrän ymmärrystä sille, että nämä erityisolosuhteet pitää huomioida. Samoin se yksinkertainen tosiasia, että meillä ihan merkittävätkin tiet ovat yleensä 2-kaistaisia, jolloin ei ole suuri ongelma poiketa tankkaamaan tai lataamaan vasemmalle puolelle tietä kulkusuunnasta katsoen, jolloin silloin voidaan tulla toimeen oikeastaan puolta vähemmillä
asemilla. Mutta haluan korostaa myös sitä, että me olemme juuri nyt asettaneet myöskin työryhmän huolehtimaan siitä, että nämä teholatausasemat tulevat myös raskaan liikenteen käyttöön mahdollisimman oikein sijoitettuina ja mahdollisimman tehokkaasti ajoitettuna. Meillä on siihen jo 10 miljoonien eurojen rahoitukset ja haluamme huolehtia siitä, että raskaassakaan liikenteessä tämä käyttövoimamuutos ei jää siitä kiinni, etteikö infra olisi kohdallaan. Kiitos ministeri Timo Harakka, kiitos Päivi Antikainen, kiitos toimittajille hyvistä kysymyksistä. Tilaisuus on päättynyt.